Niin saatana leuvovetoja. Älä saatana sinä lähti tule. Kyllä perkele saatana. Älä perkele. No niin, ruvetaan. Vittu. Ei perkele. Ei vittu kun on kylmä paska saatana. Älä perkele. Vitu läski. Koukuttu sekin metsä saatana. Vittu läski tulee saatana. Älä ruvas kelvimmaan. No niin, tuohon leukoja. Äläkä perkelee. Vittu tää on kylmä. Perkele. Älä vittu. Kiikuta sitä. Levyllä otteella. Saatana. Kuuluuko meitä ees? Ei perkele. Kuuluuko meitä? Haloo? Haloo? Kato kun keikkuu. Ai saa Ne vähän leukoja. Vai leukoja? Noniin, 1. 2. Läskili Joona, niin Vittu kun on kylmä tuo paska. No katsopa minäkin saa enemmän kuin sinä. 3. Katsopa. Hanskat ottaa, että fleiksalla. No niin kato, minäkin saa enemmän. Se saa paljon enemmän treenailla kuin minä. Jäs. Niin läski on vaan lihoon, et sä muuta ottaa. Kustaa. Tarvii aina vielä. Niin kato mahakasvonen kuin aapasen kukoilla. Että on. Läskipöly minulta tikka. Tänä vuotena tulee. Jos tulee. Perkele läski saatana. Vittu. No niin, ei vittu. Aloitu selkä luessa. Ei vittu. Niin mikä tulee uutena vuotena? Ei vittu. No niin, kaikki on paska. No niin, mikä tulee uutena vuotena? Älä! Se paska vai oli saatana. Uutena vuotena oikeesti mä tulla perkele. Niin. No niin. Ei kun kommentoi video. No Uutena vuotena tulee live, Live. jos Tulee. mulla on yli 1000 seuraajaa. Niin. Tulkahan kattoo liveä. Siellä Jos tämäkin läski haluaa tulla, Älä Aseroinenkin saatana. varmaan tulee. Älä vittu tulee saatana. Niin, uutena vuotena. Perkele! Älä saatana tule siihen. Niin. Minä saatan olla videolla. Ei kun liveissä. 5 tunnin melkeinpä voi tulla. Monenko tunni? Varmaan 5. Vittuna ei oo paska sana vehkeet saatana. Voi vittu se mun kanssa. Läski. Että 5 tunnin live voi tulla. TikTokkiin. Minä. Ja Sinä. tuo älä läski. Ehkä on minä siellä liveissä. Tuo läski on ainakin kun se tekee sitä. Niin. Ei. Ja sitten Ei, kun minä annan Astorille, niin se syö pizzaa ja sitten se... Sali Akea ehkä sitten joskus. Annahan minä. Ehkä vuoden päästä. Vittu ihan paskas. Voi vittu, housut ihan paskas. Teepä näin. Tyhjä housu. Perse näkyy. Oi vittu, nyt on kylmä saatana. Vittu kun perseeseen. Vedähän leukoja kun... No niin, näistä on hyvä vetää leukoja kun on mälät. Ne on kääntynyt. Muista nyt vittu. Vittu kun tääkin paska. No niin, Tonttu. Vettäkö risti ottaa? Ei vedetä millään ristiotteella kuin normiotteella. 1, 2, 3, 4.
5 leukaa. Läski on lihona ennen sä oot 15. Ai vittu. No niin. Katsotaan kun läski vettä. Nää se pejettää nyt. Ihan paskassa housut. Perkele sinun kanssa. Nää se tehdään leo. Äläkä makko. Paittakaa. Kuka se on? Sitä ei kerrota. Ja niin. Nyt läski turva kiinni. Joo. Meillä on rahat tallella. Minäkin teen 5 leukkaa. Niin kuin Joni. Sinä läskisi taas. Ai vittu perse. Hyvä kontentti. Kiroiluvideo. Oho. Vittu kun lippee. 7 leukkaa. Meilläkään se eikä paska. Märkä. Aha. Näinpä sä haette, kun uuni on lämmin, niin laittaa siihen. No niin, leukaa mennä. Salilla on vaan porukkaa, niin ei voi tehdä sopia. Eikä muutenkaan jää. Älä nyt riehu. No niin, vähän leukaa. En minä enää vedä. Läski! Minä en jaksa, minä on läski. No niin, tonttu pallon vähän. Saatana. Ehtiikö ihan leukaa? Jeesus ottaa. Tuo läski, ei saa edes 5 leukkaa nyt. Oi saatana, nyt rupes kramppaamaan vittu. No, enkä arvannut. Mitä? Läski on sanonut 5 leukkaa. Mitä? Nyt! Kato nyt se rakee sana. Katsokaako? Joo, onpa vaskaa kontenttia. Liian aktiivista. Liian aktiivista. Joo, tulee liian hiki kun kahtoo. Hiki. Vittu 5 asteen pakkosessa hiki. Jippika jee. Mikä tämä liike on? Lämmitetään paikka. Persettä. Näin. Jännitetään persettä. Ja sitten Tehdäänpä kyykkyjä. minäpä en pysty. Kumminkin huomenna saatana, kun otetaan tikit paikka, niin heti saatana siellä jalkoja tekemässä. Tuommoiset Jalka 100 kiloa kyykyssä menee. Minun ääni saattaa kuulostaa tässä ihan vammaiselta, mutta Sinun ääni kuulostaa normaalille. eikä kuulu. Kyllä kuulostaa. Vittu. Tämä on minun normaali ääni. Ei. Tää on Joni ääni myös. Joni on ääni myös. Katsotaan, se on 10 yli 4. Läskit on ulkona. Minä en tarvitse sinun hikistä tikkaria. Meppä iso levata pyytämään. Vittu. Siltä en annakaan, saatana Nutellan kerran annata. Nutella kerroksia 10 000. Pitäisikö kertoa ketä me ollaan? Juoppo, tonttu, leikon leikkiä. Ei, on näin. On. Sitten Se yksi pulki isäntä, mikä on pulkilla. Paitsi mä oon laittu noin 33 kiloa, mutta ihan sama mä oon
Pulkilla olen läskiä Yksi tärkeä asia. Tuo on vuotta nuorempi minua. Niin, vaikka minä ollaan olen samalla samalla penkissä kuin sinä läski. No vittu, se on ihan sama satana, kun en oo treenannut. Niin. Sinä niitä puita leikit siellä. Onko tsekki ottaa satana reina? Se on treeniä. No on. Kattokaa nyt tätäkin hauista. Vittu kun enää kun musta paska. Tuommoinen herne siellä, papu. Älä nyt. Papuherne. Kato. Melkein yhtä vahvuinen kuin Sami. Mutta joo. Vittu ihan mustana nää. Vittu ei nää. Katoppa pelkällä. Mulla herne. Eipä nää pikkuhaavassa. Kato verta tullut. Vertaja tulee pois. Papu on siinä edessä, niin näyttää iso. Perkele. No elä nyt. Ei vittu, en kehtä saada. Hähä! Minäpä uskallan, kato oi. Ei, otapa vittu tuo huppari saatana. Joo, mihinkäs me jäätiin? Perseessä. Ai niin. Joo, minä oon 16-vuotias. Oon ollut jo. Kesäkuuta asti. Ootahan nyt dementtiä iske. Kohta 5 kuukautta on ollut 16-vuotiaana. Ja minä oon 15-vuotias ja huhtikuussa on syntynyt. Perkele. Niin. Vittu nämä purkat. Meillä on vähän yli kuukaus. Ei, nyt mä huutan ihan paskaa. Sanotaan, että mä oon 11,5 kuukautta vanhempi tuota. Tuota. Mihinkä mä osoitan tuohon? Minne? Tuonne. Tikkarin syöjäksi. Niin. Joo. Käykäähän seuraamassa tuota TikTokin puolella. Vittu et mainosta omaa TikTokia haspaa. Siinä sulla hajusuolia. En mainostakaan, kun kaikki teette jo minut. Niin, käykää tilaamassa TikTok-kanavat on näitä naapas. Taaksepäin läski. Tuo läski, niin saa yli 1000 seuraa ja nyt tehdään live. En tiedä monen tunnin live, mutta saattaa tulla ihan kiroilu. Tai en mä tiedä Jos on bändit, niin käykää YouTubessa. Nee. Tää tee uuden. Ja käykää YouTuben puolella seuraamassa tuota kanssa. No vittu tämä video tulee YouTubeen. Vittu sama asia, mutta... Joo. Onko sulla vähän namuja? Ei ole. Läski se et sitä ole. Vittu. Siellä ei oo ku muuta kuin takki. Katsotaan löytyykö tätä. En sun isoveli kahtoo. Sano, että... Se koko armeija. Ei, kun se toinen. Ei se tiedä, että sulla on YouTuben kanssa. Ei se ehkä se tiedä, kun se on TikTokin puolella on se yksi satana paska. No ihan sama, me oltaan vaan leikkitappelua. Tuo Viltana mulle tää vittu tikit jalakkaan. Se oli kuule. Se oli murhayritys saatana läski. Ei. Ja tänään vittu jalakkaan tuohon kiveen vittu viskas. Tai siis se kimpos siitä, niin vittu arpi jää siihen. Ei se vittu. Arpi. Perse. Kummuskin murtumaa poikki ja näin mennä saatana. Tulee siihenkin ja se. Saa se syy hauha. Vittu minun bulkki ei onnistunut yhtään. Mä painoin, mun maksimipaino oli 88, nyt minä vittu eilen painoin 85. Ei kun 84. No vähän on ollut. Kutiillahan on ollut. Sinä kutilla oo salaattikastiketta. Salaattikastiketta vittu. Sanotaan nyt nää suoraan, että... Bulkilla 10 vaikka 12 vuotta on ollut kutilla. Läski! Siksi et oo tuommoinen tonttu oot. Ja nytten yläasteen aikana mä syön enemmän kuin tuo pulkki aikana. Et syö. Paska puhuu, että sä vaan syöt enemmän salaattikastiketta. Minä söin tänään varmaan kuin 50 lettua. Vittu minä söin 35 littua. Niin ja rehuut sinne. Vittu kun vielä on kippeänä. Siinä lähti puu. Joo, heippa.